Terveisiä rannalta. Olin äsken tuolla tyrskyissä. Hetkone. Joo, olin tuolla tyrskyissä. Kyllä aika hyvin. Ei tuo oikein pystynyt uimaan, kun tuolla semmonen aallokko kävi, mutta että välillä tuli semmoset aallot niskaan, että se heitti niinku kärpäslätkän vaan. Sain polvenekin ruvelle, kun mä olin tuolla rantahiekassa. Rantahiekassa olin. Olin polvillani ja hilluin siellä. Suolaisissa aaloissa. Mut joo, kun nyt mä taidan siirtyä rantabaarin puolelle. Otetaan tosta vielä tosta. Tosta tuolla on toi tommonen saari. Mikä nyt onka. Mut joo, nyt mä suunnistan tonne. Sinne tonne. Drink sulle. Loma jatkuu. Moi moi.